Tuolla takanani näkyy sello, joka on vuodelta 1757. Ja kenties monelle koululaiselle tuttu sellisti Jussi Makkonen. Ja kuulemme kohta, miten se sello soi, mutta sitä ennen käydään elävässä arkistossa, jossa kummittelee. Näin kauniita säveliä kuulimme. Näitä samoja säveliä on kuullut myös yli 150 koulun oppilaat Suomessa viime vuosina. Konserttikeskusyhdistys on järjestänyt kouluissa ja päiväkodeissa konserttia jo yli 50, tai tasan 50 vuoden ajan itse asiassa. Tervetuloa toiminnanjohtaja Kari Väre. Vase, anteeksi. Heti tulee virheitä liukuhihnalta. Sellisti Jussi Makkonen. Kiitos. Jussi Makkonen, miten hyvin Oskar Merikannon musiikki iskee nykykoululaisiin? Yllättävän hyvin. Että Merikantoa on tehty yli 160 koulussa ja Sibeliusta jo kohta 600 koulussa. Ja vastaanottajapalaute on ollut kyllä tosi innostavaa. Lapset hiiren hiljaa kuuntelevat ja ilmiselvästi nauttivat musiikista ja niihin liittyvistä tarinoista. Konserttikeskusyhdistys perustettiin vuonna 1963 ja sitten seuraavana vuonna alkoi tämmöinen aktiivinen toiminta. Miksi silloin nähtiin tarpeelliseksi, että tällaisia elävän musiikin konsertteja yhä laajemmassa mittakaavassa ruvetaan koulussa järjestämään? No siinähän oli yksi seikka lähestyvä Sibeliuksen juhlavuosi, 100 vuotta Sibeliuksen syntymästä, varmaan yksi tekijä. Ja sitten ei ollut tarjolla elävää musiikkia ympäri Suomea, varsinkaan koulussa. Ja vastaavia järjestöjä oli perustettu. Ruotsissa oli Rikskonserterin alkanut toimintansa, tai ainakin sen esiaste. Niin haluttiin olla mukana kehityksessä. Minkälaista musiikkia silloin alkuvuosina sitten kouluihin vietiin? No kuinka se olikaan, se alkoi Sibelius-konsertilla. Klassinen pääosissa. Klassinen, sitten tuli jazz, kansanmusiikki, maailmanmusiikki ja sitten lastenlaulut toki. Ja tämmöinen niin sanottu rytminen musiikki tai pop, niin paljon, paljon myöhemmin. Mutta viiden vuosikymmenen aikana 25 000 musiikkitilaisuutta kyllä yhdistys on järjestänyt. Se on hurja määrä. Ja yli 4 miljoonaa kuulijaa. Aina uusi sukupolvi tulee kuulemaan. Mm-hmm. Jussi Makkonen, mikä sinulta on saanut ammattimuusikkona innostumaan tällaisesta koulukonserttitoiminnasta? Kyllä se varmaan se innostuminen tapahtuu oikeastaan koko ajan. Että ne konserttitilanteet, vuorovaikutteiset tilanteet on sellaisia, että niissä on aikamoinen energiamäärä. Ja pitääkin olla, koska kouluissa lapset siinä konsertissa ei välttämättä ole vapaaehtoisesti, koska he ovat se osa sitä koulun toimintaa, ne meidän konsertit, ja ne täytyy saada innostumaan. Ja se on toisaalta haaste, mutta kun se on ainakin tähän mennessä aina toiminut, niin se innostaa sitä työtä jatkamaan. Että se lasten palaute on tosi mahtavaa, siis mikä tulee Facebookissa sähköpostilla ihan faniposteina, että se merkitsee niille paljon ja se tietysti on se, mikä innostaa tässä työssä. Miten saat koululaiset innostumaan klassisesta musiikista? Tietysti sinulla on arvosoitin 1700-luvulta oleva sello.
No, kun klassinen musiikki on jäänyt vähän vieraammaksi lapsille, niin me ollaan lähdetty tekemään sitä niin, että me kerrotaan tarinoita lapsille kappaleiden välissä, mitkä liittyy Sibeliukseen tai Merikantoon ja siihen historian ja taustan. Ja ehkä se kertomisen tapa on siinä se juttu, että sillä voi koukuttaa ja vangita lapsen mielenkiinnon niin, että ne kuuntelee sitten henkeä pidätellen. Että joskus on tässäkin tänä vuonna käynyt niinkin, että jopa valot on sammunut salista, kun lapset kuuntelee niin hiljaa liikkumatta, että liiketunnistimet tulee, että ei siellä salissa ole ketään. Ja siellä on 300 lasta lattialla. Että se kertoo sitä keskittymisestä, miten lapset sitten, ja totta kai elävät instrumentit ja tämä musiikki, niin se voi olla kokonaan uusi maailma, joka niille lapsille avautuu. Mutta nykyään on ihan erilainen kulttuuritarjonta olemassa lapsillekin. Miksi edelleen on tarpeellista tehdä tällaista elävän musiikin vientiä kouluihin? Tilanne on eri kuin 60-luvulla. Ei välttämättä elävää musiikkia tarjolla. Jopa täällä Ruuhka-Suomessa niin ei välttämättä lapsi joudu tekemisiin elävän musiikin kanssa. Se on ihan erilaista olla taitava ammattimuusikon kanssa tekemisissä, kohtaamassa hänet. Saati sitten jossain kauempana Suomessa. Et kyllä se on yhtä tärkeää kuin silloin vuonna 64, kun ensimmäiset konsertit järjestettiin. Minkälaisia pedagogisia tavoitteita tässä on? Kasvatuksellisia tavoitteita? No, me pyrimme tukemaan opetussuunnitelmia, mutta kyllä mä sanoisin, että se on kuitenkin semmoinen se elämyksellisyys, se, että saadaan se tunteen palo nuoressa kuulijassa herätettyä. Se on se juttu. Toki kerrotaan soittimista ja ehkä säveltäjistä tai riippuen mistä musiikista on kysymys, muistakin asioista, mutta että hyvin suunniteltu dramaturgisesti oikein ajateltu konsepti, niin sen tarkoitus on nimenomaan saada rakastamaan musiikkia, innostumaan siitä asiasta. Otetaanpa nyt yhteys Hankasalmelle. Siellä on puhelimessa opettaja Heidi Kauppinen. Hyvää huomenta. Huomenta, huomenta. Minkälaisia musiikkikonsertteja teillä siellä Hankasalmella on esitetty? No, meillä täällä Hankasalmella on tällainen tavoitteellinen kulttuurikasvatuksen suunnitelma Kulttuuripolku. Ja sen yhtenä osa-alueena on nyt jo useiden vuosien aikana ollut yksi konserttikeskuksen konsertti vuodessa, ja se on aina meillä syksyisin. Mikä merkitys tällaisilla konserteilla, elävällä musiikilla on siellä Hankasalmen kouluissa? No, onhan tärkeä merkitys. Sen konsertin avulla jokainen hankasalmelainen peruskoululainen oppilas pääsee tällaisen musiikkielämyksen äärelle. Miten muuten paikkakunnan musiikki- tai kulttuuritarjonta, jäisikö se puutteelliseksi, jos tämmöinen konserttikeskus ei esimerkiksi konsertteja sinne teille toisi? Toki meidän kunnassa on musiikkitarjontaa ja muutakin kulttuuritarjontaa, mutta ei tietenkään niin paljon kuin tämmöisissä suurissa kaupungeissa. Ja nämä konserttikeskuksen konsertit, kun ne on meillä koulussa, niin ne tavoittaa kaikki koululaiset. Kuinka kalliiksi tämä tulee itse koululle, tällaisten konserttien ottaminen? No, meidän kunnan kohdalla tämän konserttikeskuksen konsertin yhdessä konserttikeskuksen kanssa tuottaa Hankasalmen kulttuuritoimi, jotain koululle tästä ei meidän kunnassa tule kustannuksia. Ja muutenkin yhteistyö kulttuurikeskuksen kanssa saa aikaan sen, että se konserttien järjestäminen on edullisempaa, kun välimatkat on pitkiä ja muuta, niin konserttikeskus periaatteenaan tuottaa sen konsertin samalla hinnalla, olipa se konserttipaikka missä tahansa Suomessa. Eli sillä lailla kaikkia Suomea palvellaan. Kiitoksia ja oikein hyvää päivän jatkoa sinne Hankasalmelle. Kiitos, sitä samaa. Niin monessa kunnassa talous on ollut tiukalla ja myös konserttikeskuksen valtion apu on tässä pienentynyt. Miten te näette tulevaisuuden? Onko varaa pitää konsertteja enää entisellä mittakaavalla? No, voi olla, että me joudumme tinkimään sitä tavoitteesta, että saisimme koko Suomen tavoitettua noin 4000 konsertilla vuosittain. Nyt meillä on 1200-1500. No, siihen vaikuttaa monta tekijää tulevaisuudessa, että miten isoja ryhmiä esimerkiksi lähetetään. Nythän on keskimäärin noin 3. Sitten ei mielellään hirveästi tinkisi. No, täytyy kai sitten miettiä erilaisia yhteistyömahdollisuuksia, mutta tasosta emme tingi, että se on täyttä tavaraa vastaisuudessakin, mutta
volyymi kenties pysyy tässä tällä nykyisellä tasollaan. Teillä on myös suunnitelmia, että myös vanhukset pääsisivät nauttimaan tästä konsertista. Meillä on tämmöinen projekti, tai oikeastaan kaksikin projektia, ja tässä uusimmassa niin tutkitaan, että miten tällaisiin koulukonserttikiertoisiin voitaisiin sopivalla tavalla yhdistää myös vierailta palvelutaloissa tai vastaavissa, eli vanhusyleisölle konsertteja, kun kulut on maksettu jo, matkakulut, majoituskulut, niin se olisi kätevä tätäkin puolta. Näitäkin ihmisiä palveltua. Mitä kuulostaa ajatus soittaa samalla keikalla päiväkotilapsille ja sitten vanhuksille? No olen sitä tehnytkin tänä vuonna jo, että on ollut konserttikiertueella, missä on ollut kouluissa ja yksi sitten palvelutalossa, ja sehän on tavattoman innostavaa, siis kohdata eri-ikäisiä ihmisiä, ja yllättäen se, että sama musiikki, se saattaa herättää voimakkaita tunteita niin päiväkoti-ikäisissä, alakoulaissa, yläkoulussa, lukiolaisissa ja ikäihmisissä, että se on se musiikin taika. Kuinka usein sieltä törmää ennakkoluuloihin? Aika usein. Oikeastaan melkein aina. Ja ensimmäisten minuuttien aikana ne ennakkoluulot pitää murtaa. Ja täytyy osoittaa yleisölle se, että hei, että tämä on aivan sairaan siistiä. Ja että me ollaan itse tästä innostuneita. Ja melkein aina se tapahtuu, että yleisö innostuu itsekin. Ja osoittavat sen sitten kyllä suosioon osoituksina. No, miten haluaisitte edelleen kehittää tätä kulttuurikeskustoimintaa? Nyt tosiaan edetään... Konserttikeskustoiminta, niin. Anteeksi, konserttikeskustoiminta. Nyt edetään taloudellisesti tiukkoja aikoja, mutta ne eivät ehkä kestä pitkään kuitenkaan. No, kansainvälistä vaihtoa ehkä lisää, että saamme Jussin kaltaisia tekijöitä maailmalle ja sitten tänne ulkomaisia yhtä lailla. Meillähän nyt on festivaali Helsingissä ja tänne tulee myös ulkomaisia tekijöitä. Se on yksi pointti. Mielellään sitten tämmöistä valmistelevaa toimintaa enemmän. Eli, ja meillä on siitäkin nyt esimerkkejä oppilaat konsertin tuottajina. Se ei maksa mitään, että siis oppilaat hoitaa cateringin, PR:n ja juonnon. Tällaisia kehittämisjuttuja muun muassa. Mutta se itse asia pysyy edelleen, se musiikki ja sen voima meidän toiminnassa seuraavatkin 50 vuotta. Miten Jussi, sinä musiikin ammattilaisena, mitä haluaisit, että tästä vielä tulisi? No mulla on erityisesti mielessä ensi vuosi, joka on Sibeliusjuhlavuosi, ja musta on innostavaa se, että ollaan saatu tehdä jo yli 150 000 lapselle Sibeliusta ja ensi vuonna jatkaa tätä työtä ja tuoda niin kuin tätä puolta myös lapsille sitten, mikä on jäänyt ehkä heille vähän vieraammaksi. Mutta se, mikä musta hienoa konserttikeskuksen toiminnassa on se, että siellä on niin laaja kirjo sitä tarjontaa. Ja sitten tällaiset koulut, jotka tilaa joka vuosi ohjelman, ne saa joka vuosi vähän erilaisen, erityyppisen ohjelman. Ja sitä kautta he saa niin kuin aika laajan näkemyksen. Jos ajatellaan pieniä paikkakuntia Pohjois-Suomessa, niin ei siellä välttämättä lapset pääsisi muuten näihin konsertteihin, ellei sitten konserttikeskus sitä toimintaa harjoittaisi. Kiitoksia käynnistä ja onnea konserttikeskukselle. Kiitos paljon.